Tervehdys. Petteri Orpo sitten kääräisi hihansa ja pyöräytti hallitustunnustelut käyntiin noin ihan virallisesti. Aloitti Vasemmistoliitosta, joku voisi sanoa, että helpoimman kautta, kun Vasemmistoliitto ei sinne hallitukseen oikeastaan halua ja kokoomus puolestaan ei sitä halua mukaan kyytiin ottaa. Tosi pelit alkavat sitten maanantaina ja vaihtoehdot ovat edelleen ne kaksi, eli kokoomuksen kanssa hallitukseen joko perussuomalaiset tai sosiaalidemokraatit. Tässä on kummasteltu perussuomalaisten ja keskustan välistä nokittelua, mutta se on toisaalta ihan loogista, nimittäin keskusta työntää perussuomalaisia hallitukseen kuin käärmettä pyssyyn, koska se haluaisi tietysti päästä valtaamaan maakuntien ääniä ja kannatusta takaisin oppositiosta käsin niin, että perussuomalaiset olisivat hallituksessa. Ja perussuomalaiset puolestaan haluaisi keskustan hallitukseen varmistamaan sen, että se pääsee sinne itse. Voi tietysti kysyä, että miten houkutteleva taktiikka on se, että houkuttelee toista mukaan haukkumalla sitä. Olkiluoto kolmonen pyörii sittenkin ja totta kai, eihän se nyt sentään mikään funikulaari ole. Näyttää siltä kuitenkin, että ydinvoiman määrä maailmassa on vakio, sillä samaan aikaan kun Olkiluodon kolmosreaktori käynnistettiin säännölliseen sähköntuotantoon, niin Saksassa viimeinenkin ydinreaktori vaikeni. Ja Euroopan vihreät juhlistivat tätä riemuiten, sillä taistelu ilmastonmuutosta vastaan jatkuu nyt Saksassa lisäämällä kivihiilen tuotantoa nerokasta. Eikös totta? No energiasta tuli mieleen tietysti Fortum. Fortumin Saksan seikkailut palkittiin sillä, että tai jätettiin palkitsematta niin, että tavalliselta duunariportaalta ja muilta vietiin tulospalkkiot, mutta herroille niitä sentään riitti, tai ainakin alkuun riitti. Toimitusjohtaja Markus Rauramokin oli jo saamassa 700 000 euron bonukset, kunnes valtioeläkeyhtiö Ilmarisen innostamana yhtiökokouksessa huomasi, että onkaan tässä enää mitään tolkkua vielä yhtiöhallituksessa. Fortumin pääomistaja valtio oli tietysti näitä bonuksia ja bonusjärjestelyitä kannattanut, että piti Ilmarisen käydä vähän valtiota neuvomassa, että miten näitä firmoja pyöritellään ja omistetaan. Eurovision laulukilpailut tulevat taas, kuinka ollakaan. Suomi on jälleen kerran ennakkosuosikki, näin on Ylen innokas Euroviisutiimi meille raportoinut, kuten se on aina tehnyt suunnilleen vuodesta 1974, jolloin taisi käydä niin, että Ruotsi, Abba ja Waterloo oli pikkuisen Suomea suurempi ennakkosuosikki, mutta saas nähdä, kuinka siellä Liverpoolissa nyt sitten vapun jälkeen tällä kertaa käy. Tiedättekö, kuka on Andrew Tate? Ei se mitään, ei Korkki-TV:kään tiennyt ennen kuin tämä entinen potkunyrkkeilysankari ja nykyinen machoäijä meni saunaan, tai siis pani internetin sosiaaliseen mediaan kuvan siitä, miten hän uskaltautui 50 asteen löylyyn alalauteille, uimahousut jalassa ja pyyhe päällä, ja kiulukin taisi olla jossain siellä kiukaan takana piilossa, että ehkä me suomalaiset jonkun asian vielä osaamme paremmin kuin nämä kansainväliset alfa-urokset, nimittäin saunomiset.